That's not right. Mä jätän teidät pois kuvasta. Joo. Niin, ei jää mitään sit nauhalle. Surullisesti, mutta totta. Virtsiluteet, terve! Ai jaha, sä muistit. Joo. Mä muistin heti, No että niin. se oli. Joo. Me antais noin. No niin. Jaha, onko lisää naamoja? On. Tossa. Ja täältä taskusta tulee. Iida, tänne. Iida, tule. Iida, kato täällä. Täältä sä saat kanssa. No niin. Sille. Joo, mutta sä sait jo. Sä unohdit, että sä sait jo. Joo, sä sait. Eikö se ollut hieno? En ole saanut mitään. Eikö se ollut hieno, kun sä sait jo hienon namin? Joo, kaikki hyvin. Onko sulla säästä valittamista nyt? Ei todellakaan. Ei todellakaan ole valittamista. Hyvä. Nyt. Joo, hieno. Hieno poika. Joo.